Hei, nyt olisi Korso TVn 500 tilajan spesiaalin aika. Tossa pari viikkoa sitten laitoin videon sinne kanavalle, jossa kerättiin kysymyksiä Guetaita varten. Ja nyt olisi sitten Guetan aika. Eli se on nyt sitten 500 tilaajan spesiaali. 500 tilaajaa tuli täyteen jo toukokuussa, mutta kuten yleensäkin, niin <laughs> tekemisessä kestää, koska ei jotenkin tiedä, että minkälaisen spesiaalin tekisi. Mutta se on nyt tämä. Mennään suoraan kysymysten pariin. Mutta sitä ennen kiitän tosiaan 500 tilajasta ja... ja tässä sitten mennään vaan eteenpäin. Ensimmäinen kysymys. Miten on kesä mennyt ja mitä olet tehnyt kesällä? Ihan mukavasti meni kesä. Olin kavereiden kanssa, tein videoita tietysti ja öö, no niitä nyt ei yhtä paljon tullut kuin aiempina kesinä, mutta kuitenkin jonkinlaista videota, että kanava ei ihan millään tauolla ollut. Ja mökillä olin ja reissasin ympäri Suomea Jyväskylässä ja Lappeenrannassa. Linnanmäelläkin kävin, mutta siitä ei tullut videota tänä vuonna, mutta kuitenkin sielläkin kävin jollain porukalla. Ja nyt koulu alkoi ja ihan hyvällä, hyvillä mielin sinne olen palannut ja katsotaan mitä tämä lukuvuosi tuo tullessa. Toinen kysymys, mikä on hurin huvipuistolaite, missä olet ikinä käynyt? No oikeastaan Kyllä, se on varmaan linnanmäen taiga. Tänä kesänä kävin siellä, niin se on aika hurja. Varmaan yksi Suomen hurjimmista laitteista, niin se sen täytyy olla se. Varsinkin siinä, kun tulee siihen kiihdytyskohtaan, niin kun se on ihan kuin moottoritien Voisitko tehdä sellaisen pelisarjan, missä pelaat katsojien kanssa? Joo, ihan mielenkiintoinen idea, mutta siinä pitää sitten miettiä, että miten se käytännössä toteutettaisiin, että onko se jotenkin niin live-muodossa vai miten ja näin, mutta no voisi miettiä, että tekisikö sellaista jossain vaiheessa sitten jonkinlaisessa muodossa. Tuleeko metsäsolta enää vai ei? Sehän on totta, metsäsolta tuli viimeksi viime syksynä, että siitä on jo jonkun aikaa. No syy siihen, miksi ei sitä ole tullut, niin on oikeastaan se, että en vaan ole keksinyt oikein mistä tekisi metsäshouta. Ja vieraidenkin saaminen on hieman hankalaa. Että en tiedä mistä, mistä ne noissa oikeissa keskusteluohjelmissa repii niitä aiheita ja vieraita. Että ei se niin helppoa ole, mutta kyllä sitä vielä joskus tulee. Että ei se ihan kokonaan ole lopetettu. Ja Tatu kysyy myös, että kuinka paljon teet vielä Korso TVtä. Tällä hetkellä ei ole mitään suunnitelmia lopettaa kanavaa, että niin kauan on teen, kun se tuntuu kivalta. Korsu TV Hissit kanavalla. Siellä saattaa sitten jonkunlaista paussia tulla jossain vaiheessa, mutta siitä lisää myöhemmin. Milloin tuut Imatralle? Uusiin Suomen kaupunkeihin on ainakin kiva tutustua ja Imatarki vaikuttaa kyllä sellaiselta kaupungilta, että sielläkin voisi joskus käydä, mutta, mutta että milloin, niin siitä en osaa mitään sanoa. Ehkä joskus. Ja mikä on lempiskalasi? Hän ei nyt varsinaisesti mikään bussimestari ole, vaikka noita nopeutettuja bussivideoita teenkin, mutta lempiskala, no tämä, tämä Scania Lahti skala, niin se on ihan hyvä bussimerkki, mutta mitään yksittäistä lemparia en osaa siitä sanoa. Millo Happy Wheelsia? Mitä nyt on vähän siihen peliin tutustunut, niin se on osittain kummallinen peli, että yhtäkkiä niin ihan normaali, mutta sitten yhtäkkiä veri lentääkin, niin se on vähän sellainen pitää katsoa, että tekeekö siitä videon vai ei. Ja jatketaan peliaiheella. Mikä on sun lempipeli? No sanotaan, että kyllä se varmaan tällä hetkellä on Prime Time, josta tein videonkin tässä kesällä. Siinä on aina se jännitys, että voittaako, saako kaikki yksittäistä kysymystä oikein. Ja se on myöskin mukava, että siinä pelissä on välillä niitä teemavisojakin. Niin kuin esimerkiksi nyt ensi viikolla, niin on koko viikko niinku kouluaineita eri kouluaineita joka päivä ja sitten sunnuntaina koe, joten se on kyllä yksi mielenkiintoisimmista teemavisa jutuista siellä. MP Jyväskylä. Jyväskylähän oli ihan kiva kaupunki kyllä, kun kävin siellä tuossa kesäkuussa. Et, joo, en osaa sanoa sitä muuta kuin, että ihan hyvä kaupunki oli kyllä. Ei mikään pettymys mennä sinne. Mihin haluaisit muuttaa muualle kuin pääkaupunkiseudulle? No oikeastaan ei ole minkäänlaista ajatusta, että mihin sitä voisi muuttaa, mutta Kuitenkin varmaan johonkin kaupunkiin, että en ihan mihinkään haja asutusalueelle kuitenkaan. Se on ihan mukavaa, että on kaikki kaupungin palvelut ja liikenneyhteydet siinä, mutta tärkeämpää ajatusta ei kyllä ole. Mikä on suosikkimaasi? Joku muu kuin paras Suomi? No nämä tällaiset, mikä on suosikki joku, niin ne on vähän vaikeita kysymyksiä, koska ei oikeastaan ole mitään, mitään sellaista erityistä. Mutta jos nyt joku pitää mainita, niin sanotaan vaikka se Unkari, josta tulikin videosarja viime kesänä, niin se oli sellainen ihan kiva, kiva videosarja ainakin tehdä. Niin jos ette ole sitä nähneet, niin seikkailua Budapestissa on sarjan nimi. Ja mielipide siitä, että Korson Astrum on Vantaan korkein rakennus. Sehän on samaa koko luokkaa Tikkurilassa sijaitsevan Kielotorrin ja sitten tuon Flamingo-viidekeskuksen kanssa. Onhan se kiva, että Korsossakin on tällainen korkea maamerkki sitten näkee jo keravalta asti, että tuolla se on. Sitten viimeinen kysymys. Missä kaupassa asioit? Tämä on vähän silleen, että mitä tällä kysymyksellä sitten tarkoitetaan. Tarkoitetaanko ruokakauppoja vai jotain muita kauppoja, mutta nyt jos ruokakaupasta puhutaan, niin aika usein S-ryhmän kaupoissa, että se on sellainen klassikko, mutta toki myös K-kaupoissa ja Lidleissä, että jos nyt yleisellä tasolla kauppoja tarkoitetaan, niin kyllä aika vaihtelevasti erilaisissa kaupoissa. Mutta siinä meillä oikeastaan alkaisi olla nämä kuettaa kysymykset. Kiitos kaikille kysymyksiä lähettäneille. Ehkä joskus pidetään tällaista uudestaan. Saa nähdä. Tässä oli 500 tilajan spesiaali. Hei hei.